tai sitä tuossa toi striimikone, niin siinä on kaikki osat nyt, mutta... Ois kaikki osat, mutta ei oo tota... Niin pistetäänpä hösseliksi sitten, jos tämä oli ihmismatsi, niin... Joo. Mä käyn spottaamassa täällä näin tuon. Mä teen tonne jo liian pitkä matka. Tässä mä teen ensimmäisenä vähän kultaa hakkaamaan. Pistä tonne vaan, kun mä veikkaan, että tossa on... Mä juoksutan tota nyt niin, menemään, että mä saan lampaita tähän. Haluuks, että mä saan ruokaa? Juu, ei. Menee ihan pyllylleen, tää puuhakkaajakaan ei alkanut hommi. Tämähän... Mä voin vaikka... Pystyn mä lähettää sulle noita lampaita? Mä pistin tulemaan kävelessä. No, ikinä peli. Kolme lammasta. Hyvä. Wow. Ei ollutkaan tuossa pelaaja, okei. Okay. Siellä. Sieltä löytyy ensimmäinen. Tämä on englantilaiset. Joo. Okei. Okay. Mitä täällä päivitetään kultakaivosta? Ensimmäisenä. What? Onko se joku taktiikka? Is a tactics? Elikkä tässä on, odotan. Mä pistän, että tää on niinku se ranskalaiset, mä pistän sinne menemään rakentaa. Okei. Hell Reitersson. Niin ne löytyy sieltä. Joo. Joo. Miten teillä Janin kanssa siellä menee? Ainakin vissi samalla tasolla kuin sinä. Me pelataan nyt ihmisiä vastaan, tää on nopea peli, niin tota... Joo, meikään oli viimeisessä oskata tän tämmöset, niin sen takia ihme, vähän kesti mun vastaus. Saako ne sitä apua peleille ollenkaan, onko se apu paikalla? Saa, kyllä on apu paikalla. Joo, me pelataan tää yks... Joo, pelataan vaan se auhassa, joo, mä tulen sinne. No ei tää kauan kestä. Joo. Ihmisiä vastaan. Yksi susi tuli vähän. Tämi. Siis mähän en kyllä tarvi kultaa tästä ollenkaan. Mä en kerää. Sillä on ollut keskimäärin niinku 42,2 miljoonaa pelaajaa päivä. Päivitykseen tarvit kultaa tietenkin, mutta... Mutta mä oon feudalissa ihan justiinsa. Jos, niin jos sä et tarvi enempää, niin tänne kyllä tarttee sit. Ja perään. No ei mulla enää lopetin kultaa kaivamisen. Oot sääkitön. Missä mun kullat nyt on sit? Aika iso pelaajakunta kyllä. No onhan Forstalla kyllä 4... 42 miljoonaa per päivä. Suuri kyllä. Se on no. Yksi tai kaksi. Yksi tai kaksi onnea sille vääntää.
Mä teen tonne tota... Tällaisen. Joo. Vado. 40 minuuttia, 900 000 massia Forzassa, joku reissi. Ei ole hyvä. No 40 minuuttia ei kyllä hoppa. No mutta... Ei onneksi ole mitään easy money kuitenkaan. Vado labura. La bourse Esperance. Secco materia. Mites Joni sun tota päivitykset? Mähän on jo päivittynyt toisella ajalla. Joo. Vaikka tekee niitä retardeita. Kyllä mä niinku, vähän niinku ajattelin, että jos niinku jotakin meinaa tappaa, niin 102 pitäis tehdä. Joo, mä teen hulluna spämmään tähän. Spämmään tähän jengiä kyllä. Talo pitää. Tää tehdään ja tehdäänpä toinenkin ja... Pistääpä tuo päivitys tuosta. Pistääpä se tähän. Mökkiin sitten. Saako noita yhtä aikaa? Ei, tuo on niin typerä. Pistääpä tuo ysiin ja... Eiku ysiin ja kasi. Mäpä sen näin puhuin niitä. Kolme knightia kohta on. Joo. Mä teen vielä pari tota rämmiä, niin... Lähetään vähän käymään siellä kylästelemässä, ennen kuin niillä on oikeasti armeja. Jep. Saatais toinenkaan tota... Ei mitään, mä tein vääriä jätkä. No ei se haittaa, että yksi se riiki siinä se olisi. Voi mitään. Ota sitten ne kaikki joosiampujat pois, niin mä voin keskittyä. Joo, jos tässä nyt päästään siihen vaiheeseen asti. Ennäkään kaksi vaan väärää jätkiä. No ei saa, että mä teen nuita välissä, kun näin tarvi kultaa. Daa. Hei, tuopa niitä ritareita jo tänne. Voisi lähteä kohta. Mä teen vielä yhden rämiin. Mäpä tuon tänne vähän scouttia. Niin. Unohin rakentaa ton blacksmithin näköjään onnistuneesti, niin... No, annapa rakentaa. No niin, mä oon valmis. Mulla on 6 uniittia, kohta 7, kohta 8. Joo, se ei varmaan se 6 riittää, mutta tuo se 8 on. Mutta tosiaan varmaan ihan hyvä, että lähtee niinku ajoissa. Joo, niin on. Kultaa. No niin, mulla ois täällä. No niin, mä lähden tulemaan nyt. Tulen sinne jo. Jup. Niin tos scout jouks, landmarkki. Hei, niin se tekee knightia tuossa. Joo, se voi sinne tehdä ihan rannis. Joo, mutta tota... Pitäisikö ne... Mä menen jo. Mulla on kato 11, mulla on 11 tota... Keihäsmiestä tossa noin jo. Joo. Ne ei oo päivitetty ennäkö. Mä en oo kerran sitä kultaa tosiaan. Pistetäänpä sitä vähän turbiin nyt äkkiä sitten. Ennen, se tulee todennäköisesti... Tuhaa se rakennus, itse. Mikä tekee niitä knightteja, niin se loppuu se knightien teko. Se tekee toista. Hei tyypit! Susi tuli päälle. Hei, työntekijät pois sieltä ennen kuin ne pääsee. Suojan. Okei,
tulee 2 rämiä lisää. Tulee tuolta knightti. Mäpä menen tappaan sen. Juu. Lähtee yrittää juoksuttaa karkuun. Ei on. Tulee jousimiehet. Tulee jousimiehet. Ei kauan nokka tuli. Käy hakkaan se. Joo. Juu, mä menen. Joo. Tää pitäis olla tässä. Ja vähän siltä näyttäis. Hän se meni mun scouttia hakkaamaan, koska se on tärkeä tappa. Mä juoksutan se. Marketti. Älkää sitä markettia sinä hakaatko, kun se... Sä tiedät pelaaja. No niin, seuraava. No, me lähetään samaa hengenvettä, kato. Juu, mä laitan tulee lisää. Älä ei menemään. Juu, mä tulen. Sitten oli hyvä tehdä tuo heti tuo... Yksi juttu tuohon. Rakentuu nopeampaa nää hevoset. Auttaa tässä alussa aika paljon. Siis täällä on kaikki hakijat ja muut kumppanit. Leftematch. Niin se toinen lähti. On vähän jännä, se lähti. Leftematch, droppetmatch, leftematch, jotenkin outo. Työntekijä ei mitään. Mä tapaan nää työntekijät nyt ihan ensimmäisenä. Juu, katoa vaan. Mä menen tappaa sen tornin, kun se on. Se on sen jälkeen, se lakkaa se homma tälle. Joo, tää loppuu aika nopeasti tää matchi. Tämä ei ole tehnyt yhtään junitte. Ois täällä äsken. Hei, tuossa on jousimiehiä nyt jostakin. No joo, siunaan. Mutta ei se pysty tekemään mitään näin. Mitä? Kato nyt, ei se lähti. Se lähti. se oli semmonen matsi se. Kauan se kesti? Ei kerran kattaa. Mä tein. Ei se ihan hirveän kauan. Mä sanoin Aapo, ei sekään oikeesti. Totta. No nyt tulee... Jee, yeah, me voitettiin. Hyvä. Se oli ihan easy piece. Timeline. No se kesti 13 minuuttia 20 sekuntia.